Hyvä. Kello on pykälässä ja tervehdys kaikille sinne linjoille ja tervetuloa tähän Näin metsätilan sukupolvenvaihdos etenee webinaariin. Meillä on tässä kolme pääpointtia, mitä me tullaan tarkastelemaan. Ensinnäkin, mitä suunnittelussa kannattaa huomioida. Sitten, mitkä vaikuttaa sopivan toteutustavan valintaan. Ja kolmantena sitten vielä katsotaan, miten metsäomistaja pääsee avaimet käteen palvelulla hyvin liikkeelle ja ennen kaikkea sitten maaliin tässä sukupolvenvaihdoksessa. Minun nimi on Heikki Kalvila ja olen UPM:n metsäomistajapalveluista. Ja sitten tässä on meillä asiantuntijana myös Minna Ikonen, eli lakipalveluasiantuntija ja metsäomistajapalvelut UPM. Hyvä. Ja me tässä Minnan kanssa käsitellään oikeastaan niin kuin esimerkinomaisesti niin tässä sukupolvenvaihdoswebinaarissa puhdasta metsätilaa ja ei lainkaan tilanteita, jossa olisi kyse maatalouden harjoittamisesta. Joo, monta varmasti mietityttää se, että milloin on se oikea aika lähteä käynnistämään tämä sukupolvenvaihdos. Hyvä. Oikeastaan niin kuin tämmöistä ihan yksiselitteistä oikeaa hetkeä ei varsinaisesti ole, mutta se on kyllä helppo todeta, että jos se sukupolvenvaihdos on niin kuin yhtään alkanut mietityttämään, niin silloin kyllä kannattaa ryhtyä tuumasta toimeen. Ja ehkä sitten muutama semmoinen tyyppitilanne voisi olla se, että aika tavallisesti jossain vaiheessa, silloin kun vanhemmat haluaa sitten lähteä hallitusti siirtämään varallisuutta lapsille, niin se on ehkä aika tyypillinen tilanne, että luopujat ei tarvitse enää välttämättä metsätuloja, niin sitten tulee ihan hyvä aika siirtää se metsäomaisuus sinne nuoremmalle polvelle. Ja sitten joissain tilanteissa niin ihan hyvä alkusysäys on myöskin se, että sen metsätilan sukupolvenvaihdoksen voi tehdä kaupalla ja se voi olla niin kuin verotuksellisesti erittäin edullinen, jos se täyttää sitten tämän sukupolvenvaihdoskaupan luovutusvoiton edellytykset. Sehän voi olla tilanne vaikka sitten, että luopuja metsäomistaja tarvitsee vaikka sen kauppahinnan asunnon vaihtoon tai johonkin muuhun tarpeeseen. Mitäs mieltä Minna olet sitten, kun lähdetään liikkeelle, niin se käytännössä alkaa aina tämmöisestä alkukartoituksesta, niin mitäs tämmöinen alkukartoitus sisältää? No sen alkukartoituksen tarkoituksena on helpottaa sen luopujan ja hänen perheensä sitä hahmotusta, että mitä kaikkea siihen sukupolvenvaihdokseen liittyy, mitkä asiat on tärkeitä. Et esimerkiksi monet asiat siellä mietityttää, muun muassa se, että miten se luopujan ja hänen aviopuolisuudesta toimeentulo turvataan ja mitä omaisuutta siihen järjestelyyn otetaan mukaan, eli onko se pelkkä metsätila vai sitten onko mukana esimerkiksi vaikka kesämökki, sijoitusasunto. Ja sitten jos on useampia lapsia, niin onko se luovutuksen saaja yksi lapsista vai useampi. Ja jos se on yksi lapsista, niin miten sitten se lasten tasapuolinen asema turvataan. Et muun muassa tämmöisiä kysymyksiä käydään siinä alkukartoituksessa läpi ja näiden kysymysten kautta sitten asiantuntijan on helpompi hahmottaa se tilanne ja ehdottaa niitä toimivia järjestelymalleja sitten siihen perheen tilanteeseen. Ja sen jälkeen päästään sitten tekemään laskelmia ja tarkempia ehdotuksia. Jep, ja eikö se ole ihan hyvä, että siinä alkukartoituksessa jo vähän asiantuntija katsoo sitä niin kuin ulkopuolisen silmin? Kyllä, kyllä. Jep. Ja tuossa mainitsin, että mietitään muun muassa sitä, että onko se yksi omistaja vai useampi, niin mitä merkitystä sillä itse asiassa on, että omistetaanko metsätila yksin vai esimerkiksi sisarusten kanssa yhdessä? No itse asiassa sillä on loppujen lopuksi aika paljonkin voi olla merkitystä, että tietenkin niin kuin yksi omistushan on aina hyvin selkeä ratkaisu, eli silloin se päätöksenteko siitä metsähoidosta ja hakkuusta, puukaupasta, niin se on tietenkin hyvin selkeää ja suoraviivasta. Ja silloin metsäomistaja voi harjoittaa sitä metsätaloutta niin nimenomaan omien
taloudellisten intressien pohjalta. Ja sitten oikeastaan se, mitä myöskin kannattaa ehdottomasti huomioida, että silloin myös se seuraava omistajanvaihdos ja sukupolvenvaihdos on paljon suoraviivaisempi kuin se tila on yksi omistuksessa. Toki sitten tämmöinen yhtymämuotoinen metsäomistus on aika tavallista, eli kysehän on tuota kiinteistön yhteisomistuksesta ja tyyppitilanne varmaan se, että sukupolvenvaihdoksessa on sitten luovutettu se tila esimerkiksi sisaruksille yhteisomistukseen ja tietenkin se vaatii aina sitten semmoista yksituumaisuutta metsähoidosta, puukaupasta ja sekin on niin kuin hyvä huomata, että se jossain vaiheessa tulee kuitenkin sitten aina tiensä päähän ja ihmiset ikääntyy ja tulee tarve tehdä sukupolvenvaihdosta. On siinä monta kertaa sitten enemmän niitä liikkuvia osia purkaa se yhteisomistus hallitusti verrattuna sitten siihen yksinomistukseen. Mitkä sun mielestä nyt voisi vaikka tässä mainita perusvaihtoehdoiksi, niin toteuttaa tämä sukupolvenvaihdos? No ne tyypilliset vaihtoehdothan on kauppa ja lahja ja sitten näiden välimuoto, niin sanottu lahjan luontoinen kauppa. Ja iso erohan näissä on niiden verotuksessa. Ja alihintaisesta kaupasta on kysymys silloin, kun kauppahinta on niin alhainen, että siinä on osa kauppaa ja osa lahjaa. Ja silloin siitä seuraa myöskin molemmat veroseuraamukset. Mutta että nämä kolme on ne käytännössä ne vaihtoehdot. Joo. Milloin sitten lahja voisi olla sopiva toimintamalli? No ensinnäkin silloin, jos tämä luopuja ei tarvitse sitä kauppahintaa. Ja sitten taas toisaalta halutaan lisätä sitä luovutuksen saajaparallisuutta. Kuulostaa selkeä. Niin, kyllä, kyllä. Ja sitten taas toisaalta, jos ei sen luovutuksen saajan varallisuutta haluta sitoa sen kauppahinnan maksuun. Et siellä voi olla esimerkiksi juuri hankittu asunto, johon on asuntolaina. Sitten sen päälle metsätilan kauppahinnan maksu voi olla sitten vähän liian raju paketti, niin siihen tilanteeseen tämä lahja voi olla hyvä vaihtoehto. Ja käytännössä tämä saattaa olla ainut vaihtoehto siinä tilanteessa, jos päätetään hypätä yhden sukupolven yli, eli luovutetaankin metsätila suoraan lapsille. Aivan. Et siellä on sen verran nuorta väkeä sit todennäköisesti saajana, että se kauppahinnan maksu on haaste. Ja yksi pointti vielä, mikä monesti tulee kysymykseen, on se, että vanhempia monesti huolestuttaa se, että entä jos käy niin, että se jatkajalle tuleekin avioero, pysyykö se tila suvussa. Niin lahjoituksessa lahjaantajalla on mahdollisuus määrätä siitä, että lahjansaaja aviopuolisolla ei ole avio-oikeutta tähän lahjoituksen kohteeseen. Että ainakin se siinä avioiden tilanteessa silloin pysyy suvussa. Joo, ja tuo on varmaan monesti aika tosi tärkeäkin pointti. Kyllä. Mutta milloin sitten se kauppa voisi olla sopiva vaihtoehto? No, kauppa olisi varmaan sitten nimenomaan luonteva silloin, kun se luopuja tarvii sen kauppahinnan ja jos sitten esimerkiksi ostaja pystyy vaikka sitten puumyyntituloilla maksamaan sitä kauppahintaa, niin silloinhan se on ihan luonteva vaihtoehto ja verotuksellistihan siitä tulee erittäin edullinen siinä tilanteessa, jos tämä sukupolvenvaihdoskauppa täyttää luovutusvoiton verovapauden edellytykset. Ja tietenkin sitten kaupassa niin metsätilan ostaja pääsee hyödyntämään metsävähennystä, eli keventämään sitten sitä kautta puumyynnin verotusta. Kyllä, sillä on olennainen merkitys. Entä sitten tuo lahjanluontoinen kauppa? No, siinä lahjanluonteessa kaupassa, niin se kauppahintahan on enintään se 75% tai sen alle käyvästä arvosta. Ja siinähän tosiaan käy niin, että jos annetaan alennusta tuon verran, niin silloinhan se johtaa ostajalla lahjaverotukseen sen maksetun kauppahinnan ja käyvän arvon väliseltä osalta. Ja tietenkin tämä lahjaluonteinen kauppa on silloin hyvin käyttökelpoinen, jos sitten on niin kuin epätarkoituksenmukaista niin kuin
nostaa sitä kauppahintaa, että siitä tulee niin kuin liian kireä maksettavaksi. Se voi olla, että se vaikka esimerkiksi vaatii vähän ylisuuria hakkuita sen toteuttamiseen. Sekään ei ole välttämättä sitten metsän tuoton kannalta fiksua. Ja sitten siinä tilanteessa, jos myyjäkään ei välttämättä tarvitse kovin suurta kauppahintaa, niin silloin tuolla lahjaluonteisella kaupalla on ihan hyvä säätää se sopivalle tasolle. Siedetään silloin vähän sitä lahjaveronkin maksua. Ja sitten tällä lahjaluonteisella kaupalla on myöskin sitten aika näppärä toteuttaa tämmöinen lasten tasapuolinen kohtelu, että jos sitten yksi lapsista ostaa tämä metsätila lahjaluonteisella kaupalla, niin sitten voidaan hänen kanssa sisarilleen lahjoittaa sitä kauppahintaa rahalahjana ja tällä tavalla sitten saada heidät niin kuin aika lailla tasapuoliseen asemaan sitten näiden lahjojen osalta. Mitäs mieltä olet, minkälaisia rahoitusvaihtoehtoja sitten voisi tässä tuoda esille, jos se sukupolvenvaihdos tehdään kaupalla? No, ehdottomasti se kaikkein selkein vaihtoehto on pankkilainen, jolla se kauppahinta maksetaan sitten per heti sen kauppakirjan allekirjoituksen yhteydessä. Sitten on mahdollista hyödyntää myöskin puukaupan rahoitusta, eli ostaja tekee puukauppaa ja se rahoitetaan sillä, maksetaan ainakin osa siitä kauppahinnasta. Ja sitten kauppahintahan voi jäädä myöskin myyjän ja ostajan väliseksi velaksi. Mutta siinä tilanteessa on ehdottoman tärkeää se, että tehdään velkakirja, johon merkitään sitten ja sovitaan maksusuunnitelma, jolla ostaja sitten sitä kauppahintaa lyhentää. Se on tärkeä huomata siinä vaiheessa. Aivan. Verotus on erittäin tärkeä ja mielenkiintoinen asia näissä sukupolvenvaihdoksissa, niin mitäs pääkohtia tähän kaupan verotukseen liittyy? No, tässä voisi muutamia pääkohtia kaupan verotuksesta todeta, että ensinnäkin niin kiinteässä kaupassa ostaja maksaa varainsiirtoveron, joka on 4% kauppahinnasta. Ja sitten tuloverolain pääsäännön mukaanhan omaisuuden luovutuksesta saatu myyntivoitto on veroalaista pääomatuloa. Ja jos sitten tilanne on tämä, niin siinähän myöskin sitten, jos on käytettyä metsävähennystä, se käytetty metsävähennys lisätään luovutusvoittoon, eli käytännössä palautuu sitten takaisin verotettavaksi tuloksi. Ja sitten oikeastaan se, mikä keskeisesti liittyy näihin metsätilojen sukupolvenvaihdoksiin, niin sitten tuloverolaissa on erityissäännös, ja siinä on säännelty sitten, että tietyin edellytyksi metsätalouden kiinteä omaisuuden luovutusvoitto on verovapaa. Ja katsotaan se tuosta vaikka sitten vielä ihan slaidilta, että miten se menee. Hyvä. Eli tuossa on toi 4.8 pykälästä niin kerrottu, että milloin tämä luovutusvoitto on verovapaa. Ja tuossa on sitten lueteltu ne edellytykset, eli edellyttää sitä, että verovelvollinen luovuttaa harjoittamaansa maatalouden tai metsätalouden kiinteä omaisuutta ja saajana, eli ostajana, joko yksin tai yhdessä puolisonsa kanssa, ostajan lapsi tai tämä rintaperillinen taikka sitten hänen sisarensa, veljensä, sisarpuolensa tai velipuolensa. Ja sitten lisäksi edellytetään sitä, että myyjän on pitänyt omistaa tämä metsätila yli 10 vuotta. Ja jos sitten myyjä on saanut sen vastikkeetta, eli esimerkiksi perintönä tai lahjana, niin sitten tähän myyjän omistusaikaan luetaan myös mukaan edellisen omistajan omistusaika. Ja tässä oikeastaan vielä huomattava, että tähän liittyy sitten sanktiosäännös, jos liian nopeasti edelleen myydään. Eli jos sitten tämä luovutuksen saaja myy samaa omaisuutta ennen kuin 5 vuotta on kulunut hänen saannostaan, niin sitten sanktiona niin edelleen myyjän maksettavaksi tulee myös siinä aikaisemmassa luovutuksessa verottamatta jään luovutusvoitto. Sitten puhuttiin tuossa
että metsätilakaupassa niin ostaja saa metsävähennyksen, niin mitäs lyhyesti siitä metsävähennyksestä tässä voisi todeta? Joo, eli metsävähennys on verotuksessa käytettävä vähennyspohja. Eli metsätalouden tulojen vähennyksenä voidaan sitä käyttää. Sitä muodostuu silloin, kun metsätila hankitaan vastikkeellisesti, eli joko kaupalla tai vaihtokaupalla käytännössä. Ja se metsävähennyspohja on 60% sen ostetun tilan metsään kohdistuvasta hankintamenosta. Ja tätä metsävähennystä on voinut muodostua silloin, jos metsätila on hankittu vuonna 1993 tai sen jälkeen. Et sitä aiemmin hankittu, niissä tätä metsävähennysoikeutta ei voi olla. Ja jos tällainen metsävähennysoikeuden piiriin kuuluva metsä siirtyy seuraavalle perintönä tai lahjana, ja siellä on sitä käyttämättä vielä osa siitä metsävähennysoikeudesta, niin se käyttämätön metsävähennysoikeus siirtyy sitten sen lahjan mukana seuraavalle. Perhepiirin ystävällinen. Kyllä, kyllä. Ja kerrallaan kalenterivuodessa metsävähennystä voi käyttää maksimissaan 60% sen vuoden metsätalouden bruttotuloista. Ja tämä on käytettävissä luonnollisilla henkilöillä, kuolinpesillä, yhtymillä ja yhteismetsillä, mutta esimerkiksi osakeyhtiöt ei tätä metsävähennysoikeutta voi hyödyntää. Tässä näin lyhykäisyydessään, mutta erittäin merkittävä etu. Joo. Metsätilan hankinnassa. No mitäs pääkohtia metsätilan lahjaverotukseen liittyy? No siitä voisi oikeastaan pääkohtina poimia, että ensinnäkin lahjaveromäärään vaikuttaa lahja-arvo sekä veroluokka. Ja sitten ne omat lapset ja lapsenlapset on siinä edullisemmassa veroluokassa. Ja silloin kun puhutaan puhtaan metsätilan lahjoittamisessa, niin silloin lahjaverotuksen perusteena on käypä arvo. Ja se on myös sitten hyvä muistaa tämä 3 vuoden kumulointisääntö, eli 3 vuoden sisällä samalta lahjaantajalta saadut lahjat lasketaan verotuksessa yhteen. Joo. No tuossa vuoden 2017 alussa tuli voimaan uudet pykälät metsälahjavähennyksestä. Mitä se tarkoittaa? Joo, eli saatiin uutta sääntelyä ja katsotaan tätä sitten vaikka tuosta slaidilta niin muutamia pääkohtia siitä. Eli tässähän se perusidea on, että kun henkilö saa metsätila lahjana, niin osa metsästä maksetusta lahjaverotuksesta hyvitetään sitten puumyyntitulon verotuksessa, eli se huojennus toteutuu sitten sieltä puukaupan kautta. Ja mahdollisuus tähän on nimenomaan pelkästään luonnollisilla henkilöillä. Ja idea on se, että metsämaata lahjaksi saavalle muodostuu tietyn tilakoon ylittävältä osalta maksetusta lahjaverosta oikeusvähennykseen. Ja siinä on sitten malli, millä se vähennyspohja lasketaan. Ja siinä on tämmöinen kynnysarvo, eli ihan pienet tilat ei kuulu tämän sääntelyn piiriin. Ja tämä metsän vähimmäispinta-ala vaihtelee kunnittain. Ja katsotaan sitten semmoinen pelkistetty esimerkki niin vielä tästä slaidilta. Niin tässä on metsäomistaja Pertta ja hänellä on yksi poika Antti. Ja Pertta omistaa metsätilan metsämaata 60 hehtaaria ja sijaitsee tuolla Siilinjärvellä. Pertta lahjoittaa sitten tämän metsätilan pojalleen ja tuon tilan käypäarvo on 200 000 ja siitä menee sitten lahjaveroa 22 100 euroa. Tähän astihan oli aika selkeää ja sitten ruvetaan tarkastelemaan tätä metsälahjavähennystä, että miten se toimii. Eli se laskenta perustuu on tämmöinen, verottaja pitää tämmöistä kuntakohtaista metsän tuottoa, hehtaarituottoa, se kerrotaan luvulla 10, saadaan kaavamainen hehtaarikohtainen verotusarvo. Ja tässä sitten, kun se kerrotaan tuolla tilan metsäpinta-alalla, niin saadaan ton tilan verotusarvoksi 82 200. Ja sitten tässä on kynnysarvo 30 000 tuolla verotusarvolla, eli tuo kynnysarvo on niin kuin sama läpi Suomen,
ja sitten tuon kynnysarvon ylittävään osaan kohdistuvasta lahjaverosta, niin siitä alkaa sitten laskentakaavalla syntyä vähennyspohjaa. Ja tuossa on laskettu se niin, että ensin tuo koko tilan verotusarvo 22 200 vähennetään kynnysarvo, niin kynnysarvo ylittävä osa on tuo 52 200. Ja se on koko tilan verotusarvosta 63,5%. Ja sitten tällä 63,5% kerrotaan tuo maksettu lahjavero, ja kerrotaan se vielä luvulla 2,4. Niin saadaan tuo vähennyspohja 33 680 euroa. Ja sitten Antti pääsee sitä vähennystä hyödyntämään puumyyntien kautta. Ja sitten kun tuo vähennyspohja on käytetty kokonaan, niin verosäästöt sitten puumyyneissä kertyy toi 10 104 euroa. Eli kokonaisuutena sitten noin lahjavero miinus metsälahjavähennyksen verosäästöt, niin varsin kohtuullisen maltisilla veroilla sitten siirtyy toi lahja polvelta toiselle. Sitten jos vielä kurkataan tuosta yksi pointti tästä metsälahjavähennyksestä, niin tämä kieltämättä tässä on aika mutkikastakin sääntelyä, mutta tässä voisi todeta sen, että tällä metsälahjavähennyksellä niin on myöskin niin kuin määräaika, eli se pitää 15 vuodessa niin kuin käyttää. Hyvä. Sitten oikeastaan semmoinen asia, että aika usein näissä sukupolvenvaihdoskeisseissä niin vilahtaa tämmöinen kuin hallintaoikeuden pidättäminen, niin mitäs me lyhyesti kerrottaisiin tuonne meidän kuulijoille, että mitä tämä hallintaoikeuden pidättäminen tarkoittaa? No se hallintaoikeuden pidättäminenhän tyypillisesti sisältyy lahjoitukseen, eli lahjan antaja voi pidättää sen lahjoituksen kohteen hallintaoikeuden joko itselleen tai kolmannelle henkilölle. Ja jos tämä hallintaoikeuden pidätys metsätilan lahjoituksessa tehdään, niin ehdottomasti kannattaa pidättää määräajaksi. Eli ei elinajaksi, vaan määräajaksi. Ja se määräaika sitten miettiä sopivan mittaiseksi, esimerkiksi 10 vuotta tai 15 vuotta. Ja käytännössähän se hallintaoikeus tarkoittaa sitä, että sen hallintaoikeuden ajan ne metsätilan tuotot kuuluu haltijalle. Ja haltija maksaa näistä tuotoista veron ja hoitaa myöskin sitten metsätalouden kustannukset. Ja jos siinä lahjakirjassa on sovittu niin, että se hallintaoikeus pidätetäänkin kolmannelle henkilölle, niin hän ei siitä hallintaoikeuden saamisesta varsinaisesti maksa lahjaveroa, mutta toki sitten siinä tilanteessa, että kun tämä haltija myy puuta, niin siitä puumyyntitulostahan hän toki maksaa sitten normaalisti veroa. Ja omistajan kannalta tämä hallintaoikeus on ihan selkeä rasite. Eli silloin kun hallintaoikeus on jollakin kolmannella henkilöllä, niin tämä omistaja ei pääse tekemään omaan piikkiin niitä hakkuita, vaan se haltija ne tekee. Ja tämä on myöskin syy siihen, että minkä takia se lahja verotuksessa arvostetaan pienempään arvoon. Ja sitä myöten myöskin lahjaveron määrä on pienempi. Ja tämä lahjaveron pienentäminenhän onkin yleensä se houkutin siihen, että minkä takia lahjoituksessa se hallintaoikeus pidätetään. Mutta että se kannattaa ehdottomasti miettiä aina tapauskohtaisesti, että onko se hallintaoikeuden pidättäminen siinä omassa tilanteessa järkevää vai ei. Eli pelkästään sen lahjaveron pienennyksen takia siihen ei kannata lähteä. Mutta joihinkin tilanteisiin se sopii oikein hyvin, joihinkin ei. Joo, juuri näin, että aika tarkkana oltava, että ettei jouduta sitten epätarkoituksenmukaiseen ja epäkelpoon tilanteeseen, jos ei siihen ollutkaan käytäneen. Kyllä. Tässä sukupolvenvaihdoksissa tärkeä asia on myöskin se, että miten se metsän arvo määritellään. Joo, se on ihan totta, että se on aika keskeisessäkin roolissa ja loppuviimeksihan se arvon määrittäminen on näyttökysymys ja
Tyypillisesti tämä metsäarvon määrittäminen tehdään ajantasaiseen puustotietoon perustuvalla metsäarviolla, eli lausunto siitä metsäarvosta. Ja tämä oikea arvo on niin kuin hyvin tärkeä esimerkiksi tilanteessa, jossa lapset saa vaikka erilaista omaisuutta. Yksi saa vaikka sen metsän ja toinen saa sitten jotain muuta. Niin on tietenkin tärkeää sitten olla selvillä, että mikä niiden omaisuuserien, tai mitkä niiden omaisuuserien arvot on. Ja tietenkin sitten tuossa puhuttiin siitä kaupasta ja lahjaluonteesta kaupasta, niin on niin kuin tärkeää, että meillä on selvillä se omaisuuden arvo, että pystytään sitten niin kuin määrittämään se kauppahinta halutulle tasolle. Ja tietenkin sitten verotusta varten se arvostus tarvitaan. Ja me on tässä nyt aika paljon puhuttu veroista ja tästä, että voisi oikeastaan vielä sitten vähän kiteyttää tuonne linjoille, että miten tämä verotus sitten niin kuin kannattaa huomioida tässä, kun valitaan sitten sitä omaa toimintamallia. No se veroseuraamusta selvittäminen on erittäin tärkeää. Et pitää molempien osapuolien tietää se, että mitä veroseuraamuksia sieltä tulee, mutta se verotus ei saisi olla se tärkein pointti siinä, että kun valitaan sitä, että millä tavalla sitä sukupolvenvaihdosta lähdetään toteuttamaan. Eli kannattaa mieluummin miettiä se toimiva toimintamalli siihen perheeseen ja sitä kautta lähteä hakemaan sitten sitä verotuksellisestikin edullista ratkaisua. Ja tässä on erittäin tärkeää se, että jo heti alkuvaiheessa suunnitellaan hyvin ja sitä kautta saadaan sitten kestävä ja verotuksellisesti edullinen ratkaisu. Juuri näin. No miten sitten metsäomistajien keski-ikä on varsin korkea, niin onko jotakin ikäsuositusta, milloin tämä sukupolvenvaihdos kannattaisi toteuttaa? No oikeastaan varsinaista tämmöistä niin kuin ohjearvoa ei sille iälle ole määritelty, että milloin se niin kuin tulisi toteuttaa, mutta ilman muuta niin kuin lähtökohtana on ne metsäomistajien jatkajien tarpeet ja tavoitteet, että milloin se on niin kuin sitten järkevä lähteä toteuttamaan. Ja varsinkin silloin, jos se on niin kuin vähänkin tullut mieleen se sukupolvenvaihdos, niin kyllä silloin niin kuin kannattaa ryhtyä tuumasta toimeen, että kukaan ei meistä enää nuoremmaksi tule ja sitten kun sitä ikää tulee, niin tahtoo olla, että se päätöksenteko herkästi vaikeutuu. Ja oikeastaan ihan niin kuin käytännön havaintona voisi todeta sen, että nuorimmat niin kuin metsätilasta luopujat niin on iältään ollut tuossa 60 ikävuoden kulmilla ja sekin oikeastaan ehkä niin kuin syytä huomata, että me on tässä puhuttu näistä metsätilan kaupan luovutusvoiton verovapaudesta, metsävähennyksestä, metsälahjavähennyksestä, että useinhan sitten se kuitenkin vaatii niin kuin kohtalaisen pitkä aikajänteen, että nämä verosäästöt sitten niin kuin onnistutaan kotiuttamaan, niin oikeastaan siitäkin näkökulmasta niin mieluummin kannattaa niin kuin ryhtyä siihen ajoissa kuin myöhään, että aina parempi mahdollisuus on onnistua sitten tekemään niin kuin hyviä ja soivia ratkaisuja. Että mieluummin ennemminkin myöhemmin. Joo, just näin. Katsotaan sitten vielä tähän, me aletaan tulla kohti finaalia, niin katsotaan vielä yhtä kuvaa tähän lopuksi. Ja meillä oli se kolmas pointti, että miten metsäomistaja pääsee sitten niin kuin tässä sukupolvenvaihdosasiassa liikkeelle ja ennen kaikkea niin kuin helposti maaliin. Niin, miten tämä prosessi niin kuin menee? No, ensinnäkin yksi tärkeä asia on se, että näitä asioita ei kannata jäädä pohtimaan yksin. Täällä on niin paljon juridiikkaa, niin paljon verotusta, että kannattaa ehdottomasti ottaa se asiantuntija siihen mukaan heti alkuvaiheessa. Ja helposti pääsee liikenteeseen sillä tavalla, että ottaa yhteyttä
esimerkiksi tutun metsäasiakasvastaavan kautta jättää meille yhteydenottopyyntöä. Ja meiltä ollaan yhteydessä metsäomistajaan ja sovitaan sitten ensimmäinen tapaaminen, jossa käydään läpi se perheen tilanne, tavoitteet ja tarpeet. Ja sen jälkeen metsäomistaja voi tehdä päätöksen siitä, että lähdetäänkö sitä järjestelmää toteuttamaan vai ei. Ja sen jälkeen se on metsäomistajalle helppoa. Lakipalveluasiantuntija laatii veronlaskelmat ja luonnokset asiakirjoista, käy ne läpi. Ja kun sitten on löydetty se sopiva ratkaisu, niin sen jälkeen allekirjoitetaan paperit ja me tehdään myöskin sitten kaikki viranomaisilmoitukset ja hakemukset valmiiksi. Eli metsänomistajalle erittäin helppoa, tehdään kaikki paperit A:sta Ö:hyn, avaimet käteen periaatteessa. Mutta tosiaan yksin ei kannata tätä lähteä tekemään, vaan asiantuntijan mukaan heti alusta. Joo, ja oikein hyvältä kuulostaa. Meillä alkaa olla tämä teema nyt tässä kaikessa lyhykäisyydessään käyty läpi. Kiitoksia kaikille sinne linjoille. Kiitos, että osallistuitte tähän webinaariin ja olkaa yhteydessä UPM:läisiin. Kiitos. Kiitos.